Joo, pieni aamulenkki tää pellolla. Aamu on sarastanut hyvin tässä. Katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan taas. Uusia kujeita. Uusia elämän asioita, elämän oppia. Kyllä, ollut aika kuuma kesä. Mutta onneksi väliin mahtuu näitä vesisateita, mitkä raikastavat tätä Suomen hienoa ilmastoa. Kyllä Suomi on hieno maa. Niin, toisaalta, mitä siitä hienoudesta on jäljellä? Luonnossa asiat muuttuvat. Linnut onneksi vielä laulaa, mutta niin. Tästä voimme varmaan olla montaa mieltä. Mitä on jäljellä? Mutta kyllä se syksykin sieltä saapuu. Syksy tekee tuloaan. Päivät lyhenevät. Ihmisten ahdinko kasvaa, kuin kylmyys valtaa tämän kylmän Pohjolan taas. Ja emme saa enää nauttia kauniista kesäaamuista. Melkein kuin Aarne Tanninen Washington. Mutta tämä ei ole. Tämä ei ole Aarne Tanninen Washington. Tämä on Real to Real Vantaa. Finland. Only. Joo, linnut laulaa. Mutta näihin tunnelmiin.